Loppufiilikset. Älä nyt aloita sinne pois! Väsyttää. Ihan vitusti. Entä muuta? Jees, peli mut väsyttää. Liikaa modetta. Fiilikset! Liikaa 6/5. modetta. Joo, koska Jotta kaikki pystyy Amerikan. katsomaan. Koska ensi Captain vuonna. America. Ensi vuonna. Capitano Mut liikaa modetta ei vai mitä? Ihan liikaa. Ihan vitusti liikaa. Naski. Osa vastaa varmaan 6-10 modetta. ja vitusti hyttysi liikaa. Niin, ihan vitusti liikaa. Saatana mä oon tän puremi. Juntti! Täydelliset. Hei, näitä juntti. Jos ne ei modettais, niin olisi kaikki hyvin. Oh sick! Gangsta! Best ride, niggas.